Taas se jatkuu, nimittäin NHL:n pelätyin pelaaja. Eki Tammepää, mörssäri, 2-metrinen tulokaspakki, on dominoinut NHL tämän kauden Buffalon kanssa. Me johetaan koko NHL taklauksissa. Buffalon pahat pojat. Ja mikä Buffalo tää on? Siis kautta on jäljellä vaan 20 peliä, ja me ollaan oikeasti siis älä, late, et sä tuu late heti ekan sekunnin 50. Mitä? Iso. Joo, Jussi, joo. No aika iso. Ei, tsekatkaa nyt joku latelompakko, ei siellä ole kuin isoja seteleitä. Mutta miten sä voit keskittyä johonkin Bia Pro-jaksoon, kun jengi tulee heti 50 lahjoituksella? Anyway, mä nyt otan nämä mun ihan karmeen näköiset viikset pois mun pelaajalta, ja niin kuin mulla on iteltäkin lähtenyt, koska ei ole Movemberia enää. Se pitää pelaajallekin sitten laittaa ulkonäköön. Mutta joo, me oltiin tosiaan 4 pistettä sarjakärjestä. Sarja on 23 peliä jäljellä. Me tosiaan johetaan NHL-taklauksissa. Me, Buffalo, joukkueena, ja mulla on pari juttua, mitä mä nyt haluan tehdä. Ensinnäkin pitää näyttää loppu NHLlle niin kuin vielä niin kuin tässä ennen playoffeja, että meidän peli ei muutu yhtään mihinkään, vaikka playoffit lähenee. Et kovuus vaan lisääntyy, kun mennään kovia pelejä kohti, pudotuspelejä kohti. Ja mulla on edelleen se Norris. Mä oon tosi lähellä sitä Norris-trofia niin kuin loppujen lopuksi. Mä oon pakkien pistepörssissä siinä top 5 hujakoilla. Mulla on vajaa piste per peli, mutta mä johan NHL-taklauksissa. Ja mulla on esimerkiksi Buffalon paras plus-miinus. Eli jos me saatais Buffalo sarjakärkeen tulokkaana joitain NHL-taklauksista noin piste per peli. Luulisin, että meillä olisi hyvä chanssi siihen Norrikseen. Siis late, sä oot ihan uskomaton kaveri oikeesti. Tilaisitko Vegasin vai Toronton Marnerin paino? Vegasin. No niin. Sitten. Tammenpää taas askissa. Heitäs Thompsoni tohon noin. Mä ajattelin, että hei, tästä jaksosta tehdään tämmönen flashback-jakso. Ennen vielä playoffeja. Mulla on ollut tää vähän korkeampi kuvakulma nyt tän Via Pro, koska mä pelaan pakkina. Iso seteli. Älkää viittikö! Rip Ekin viikset. Just näin. Tulevaisuudessa artisti, iso kiitos 12 eurosta. Mä menen takas kiinteeseen nyt. Eli me mennään vähän lähemmäs vielä. Tällähän mä pelasin viime kauden. Me saadaan vähän tämmöstä tunnelmaa vielä haisteltu. Ja sieltä Braden Point. Mä sanoin, Buffalon pahat pojat. Kuka meitä voi estää? Tage Thompson. On hienoa. Miksi mulla on jotain kaukaloapui päällä? Mistä nää nyt on tullut? Braden Point. Kyllä me käydään vetää seessä. Pointti. Laittaa Thompson. Laita Tage tohon alas näin. Just näin. Kattokaa. Voittakaa kertoa kommenteissa, tykkäättekö te tästä kamerasta enemmän. Tässä on enemmän fiilistä. Mä oon pelannut sillä korkeammalla pakkina, koska sä pystyt vähän enemmän hahmottaa. Kiekko ei huku niin usein. Mun pitää kyllä laittaa nämä kaukalaput pois päältä, mutta pelataan tää eka. Huono syöttöpyyntö. Pelataan tää vaihto eka. Tää on itse asiassa jännä. Tää niinku näyttäis sulle, missä sun pitäisi liikkua. What? Ei, toi vaan sekoittaa mun pakkaa ja kiekko omis saman tien. Coachi nyt. Tämähän on totaalinen farssi. Oh my god. Mitä chatti on mieltä? Onko parempi mun oma ulkonäkö nyt viiksellä vai ilman? Mitä mieltä? Ainakin nyt saa tyttöystävältä taas rakkautta, kun viikset lähtenyt. Miten mä saan pois noin kaukaloavut? Tuolla kaukaloavut. Joo, ei. Missäkään välissä nämä mennyt päälle? Jollekin ne voisi olla ihan hyviä. Toi oli itse asiassa mielenkiintoinen, että sä näet niinku vaikka coachin kommentteja. Tuli niitä XP-juttuja näitä. Se ei olisi itse asiassa varmaan huono idea pitää edes päällä. Mut hei, me ollaan Tampalle nyt 3-0 häviöllä. Meillä on ollut aika hyvä putki tässä viime viikot, mut nyt ainakin heti tän jakso alkuun, niin Tampa laittaa kyllä haisemaan. Ottaa luulot pois heti. Mössän. Moosen. Laittaa Krosakille ja sieltä niin. Buffalon pahat pojat. Tampepään johdolla. Laita tohon noin. Jes. Me tullaan laidasta. Pitäisikö kokeilla? Otetaan se tohon alas. Mä kokeilen rällälle. Kyllä tässä kuvakulmassa on vähän enemmän fiilistä. Me ollaan lähempänä nyt. Eki tarvii NRS kaukaloapuja. Just näin. Viikset oli viiksille. Ilman. Tehdäänkö äänestys? Ilman vai viikset? Kyllä mä tykkään omasta ulkonäöstä enemmän viiksi ja parta. Mulla vaan lähtee ikää semmonen -10 vuotta.
Noniin. Movember olisi tylsä, jos aina olisi viikset, ja Braden Pointillakin on nyt aika tylsää, nimittäin me ollaan pari kertaa vedetty herra ihan levyksi. Pointilla ei ole mitään sanomista. Ja sinne Alex Tukille aika kiva passi. Tukki vaan lentää. Ja taas pointti. Pointti, haluatko lähteä? Haluatko lähteä? Gentseli. Itse mä olin lähes ajassa. Otetaan vaihto tähän näin. Pitää muistaa, että me ollaan 3 löydnyt perässä. Me ollaan vieras kaukalla. Kotifanit antaa uploadia Tampa Baylle. 3-0 peli. Miten me isketään tähän näin? Jos Toronto ei playoffeihin, niin Eki painaa pensseleillä koko 2026. Sitten pitäisi varmaan vaihtaa tyttöystävä. Rädi. Hallitus ei ole tyytyväinen, jos on naamas karvoi. Mennään täältä näin laidasta. Hyvän näköistä. Mä menen tonne Tukille. Aika hyvä passi. Nyt on hyviä jakeluit ollut tähän jakso alkuun ja saman tien. Miten me ei saatu pisteitä tosta? Saatiinko 3. piste jopa? Tage Thompson maali edes. Me noustaan tästä pelissä. Hyvä jätkä. On kova. Mä tuun hyvän suojel tuolta. Mä laitan Tagelle, otan sen viivapaikan. Sukker ohjas sen ja sit Tage veti ripareilta. Sen takia mä en saanut syöttöä. Mutta plus miinus plussa. Se on hyvä. Eli näytät nyt 16-vuotiaalta. Mä sanoisin näin, että ilman viiksiä mä näytän... Miltä mä näytän chatti? Minkä ikäiseltä? Mä en sano ite mitään. Mä haluan vaikuttaa tähän mielipiteeseen. Miltä mä näytän? Jos te ette tiedä mun ikää, niin mitä te sanoisit? Mennään laidasta. Tammenpää laittaa Tagelle, mutta ei pääse. Noniin, ja alas. Pitää olla hereillä. Tammenpää, meillä on tää viiva. Ja sit tietenkin muistaa, mä oon sanonut, fanit antaa mulle paljon kommentteja. Mä luen fanipostia, siellä on tullut viestiä, media on kirjoittanut, että Tammenpää on liian hyökkäävä. Ja semmosiakin kommentteja on tullut, syöttelee liian vähän. Yksi yrittäjä. Pitää näyttää, että mä pystyn puolustamaan. Ja sit playoffeja kohti kun mennään, niin pitää itekin ottaa tietyllä tavalla se puolustavampi pelityyli. Mutta kyllähän Tammenpäällä on nyt isot saappaat, koska eihän Buffalo ollut playoffeissa yli 10 vuoteen. Ja hyökkäys on aika keskinkertainen, niin täällä tarvitaan apuja. Nick Paul. Kiiki. Ai, Nick Paul, ota siitä Nick Paul. Huhhuh. Sinne levis. Ja lisää tulee. Giiki, hyvä koppilevi. Missä meillä on Luukkonen? Mä en tykkää tästä levistä. Ei mitään, nyt lähdetään nostaa. Ja silloin kun on tilaa, niin silloin tää numero 34 nousee messi. Mulla ei oo vielä ollut rahaa, mä haluaisin neuvotella ton Poverin kanssa siitä numero 25. Vajaa 30, rehti 21, 15, mitä? 15, 67, joo. 23, 19, aika nuoria lukui. 25 vai? Munkin mielestä mä näytän mun ikäiseltä ilman partaa, ja sit jos mulla on parta ja viikset, niin mä nousen niinku semmoseen 30. Norris, heitäs tohon noin. Aika kivan näköä. Win. Benson. Mä haastan tohon laita. On hieno. Ja mikä? Näittekö te? Vasilla oli ihan räpylä auki, mut sieltä se sai maskin takaisin. Ja Braden pointti. Vitsi toi pointti. Pointti taivaaseen. Norris laittaa siihen Bensonille. Benson jakaa Tammenpäälle. Tammenpää ampuu mut Vasilevski. NHL paras veskari. Tuu tänne näin. Vai mitä? Tuu tänne näin. Pia Pro Tammenpää näyttää vähän vanhemmalta. Joo, mut kato, nyt on tämmönen aika siloposki. Oli... Oi, ihan oikeesti nyt. Seuraava uhri. Niin, siis silloin kun mä pelasin Euroopassa ja Junno MM-kisoissa, niin oli jo aika oli jo vähän niinku karvoja tossa naamassa. Nyt oli Movember, oli viikset, mut nyt on ekaa kertaa silleen. Babyface Tammenpää. Onko sepa vähän nopeampi? Tulee nopeut vähän lisää, kun ottaa parran pois. Kato nyt. Ja Hedman. Räpylälle. Miten toi ottaa kiinni joka kerta? Ja mennään alas. Victor Hedman perseellä. Ei päästä.
Hei nyt, okei, mun pitää muistaa se puolustuspeli. Tampa on muuten laittanut 4 yhteen. Mä en nähnyt missä välissä. No ja puhelimetkin tippuu täällä. Oh my god, tarvitaan vaihto. Nyt näyttää siltä, että Tampa Bay ottaa sen voito. Ei näytä hyvältä. Mitä me coachi keksitään tälle asialle? Meidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Niinpä. Mä oon siis aivan samaa mieltä, coach. 4 minuuttia. Nyt pitäisi hyökkäistä vähän enemmän, koska 3 maalia tarvitaan. Finley. Sheary. Ja Hook hoita. Noniin. Viiva lämäri feikki. Oisko toinen feikki? Lämäri feikki taas. Heitetään pakki tohon noin. Bayrami. Monet puhuu sitä, että mun pitäisi syötellä enemmän, mutta kun ne ratkaisut on jos mä syöttelen. Mä en luota näihin muihin, mä luotan vaan itteen. It's just me, myself and I. Tage Thompsonille voi välillä laittaa semmoista pikkupeliä. Sukker. Ei se McDavidkaan laita Kasperi Kapaselle, kun se tietää, että se pääsee tulemaan. Mitä oot missannut? Pari isoa seteliä ja eka peli mennään vasta. Noniin, päästäisikö vielä tehoille? Mulla on 0+0 tähän peliin. Vaikka nyt on tulossa häviö, niin kuitenkin me tarvitaan joka piste, joka syöttöpiste, joka maali siihen Norris Trophy. Vasi on ollut kova tonne räpyläpuolelle. Pitää muistaa Tampaa vastaan, kun pelataan seuraavan kerran. Pitää Vasille kokeilla varmaan johonkin muuallekin kuin räpylälle. Mulla on aika monta hyvää vetotonttia nimittäin ollut rällälle. Ja joka kerta on Vasi hoitanut homman koti. Sieltä lähtee matala kutia Vasi. Ihan kissamaisesti tuolla keskellä. Lähes erottissävytteinen torjunta. Norris. Aloituksessa. Bayramille. Laita tänne viivaan nyt. Bayram. No ihan hyvä kuti, mutta ei se edelleenkään mene sinne Vasi. Mä oon kakku tämmönen iso se. Mä oon ihan sanaton oikein. Ja Late! Braden Pointille lääkärivakuutusrahaa. Onko näin? Braden... Late vois kyllä tuolla lompakolla sponssaa noin Pointin vakuutukset. Uskon ton niinku... Uskon kyllä 100 pinnaa tuon. Iso kiitos 25 eurosta. 25. Lempinumero. Vitsi, hei, Salamois kolmosdivaria nyt, jos ootte seurannut. Siellä on numero 25 otettu. Kelle mä laitan Rolexin tulee, että saada mulle 25 selkää. Ja sit mennään. Mikä riisto? Noni, kamo. Hei, me oltais vielä pelissä mukaan, jos mä saisin maalin tästä. Mut ei mä oon nopeampi kuin Victor Hedman. Takatolppa. Mut mikä syöttö, mikä maltti ja mikä syöttö. Jack Bensonille sinne niin. Oi. No niin! Vähän näytti pointti perässä, mut kun ei se pointti jaksa. Mä oon niin monta kertaa heittänyt sen maahan tässä pelissä, että ei se saa mut tosta kiekkoa pois. Se vähän haistelee tos mun kainalohikeä. Ja Victor Hedmanilla ei oo takatolppa kiinni. Hyvä syöttöpiste, mutta toi taisi olla vähän liian myöhäistä. Saadaanko me vielä peliaikaa? Tulisko? No joo, no Buffalo iskee 5-2, päästään jäälle, mutta ei mitään. Ei mitään mahdollisuuksia. Millä eikin editoit videot? Mä editoin Sony Vegas Prolla. DaVincillä mä tein vähän kuvakorjausta välillä. Nice. Ja mitä? Kato. Pointti on nälkäinen. Antaa tosta takapäin vähän. Ottaa tammempaa halauksen. Mä tiedän Pointti, että sä haluaisit ottaa mut halauksen, mutta mä haluan vähän heittää sit maahan. Gentsel. Ja Gentseli. Kyllä. Mut siis tää on, vaikka joku Tampa, niin ottaa meistä voiton. Se on niinku mun. Team Tammepä. Niin kyllä niinku, kyllä tulee moneksi viikoksi, niin pitää keräillä näiden pointeja ja gentseleiden energiaa. Ja pitää varmaan seuraava peli olla sivussa, kun ei... Kukaan ei Buffalon jälkeen, kun on pelannut Buffaloa vastaan. Niin kuka lähtee, Rändisä? Miten uskaltaa lähteä? Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Noniin! Ota siitä! These nuts. Got him. On kova. Sinne jäi Radish. Siis ei...
Mutta arvostaa kyllä Radista, että uskalti lähteä, vaikka tuli vedin vihellyksen jälkeen. Harvaa uskaltanut lähteä. Radis uskalti lähteä. Mutta näin. Häviö Tampalle. Jakso ekasta pelistä. Ai. 2 maalia Mietitään näitä meidän haasteita taas, että päästään kakkosyyveeseen. Meillä on 4 peliä jäljellä. Me tarvittaisiin kuntopisteet sinne 80. Kyllä mä uskon, että mä plus-miinuksia ton maalin saan tehtyä. No noi kuntopisteet, ne on niin vaikea pitää ylhäällä, kun pelaa vaan näitä 3 eriä. Jotkut on sanonut mulle kommenteissa, että mun pitäisi pelata niitä lyhyempiä pelejä, eli vaikka 3 minuutin eriä kokonaisena, niin kuin esimerkiksi. Mutta silloin ongelma on se, että ne tilastot kusee niin kuin tosi pahasti sit muilta pelaajilta meidän joukkueesta, kun eihän kukaan muu kenttä tee sit maaleja. Ja kaikki vetonumerot ja taklausnumerot ja kaikki on niin kuin ihan väärentyneitä. Mä en tykkää siitä. Toi on mielestäni hyvä, että mennään pelaa 3 erää. Käytyt varat. Jaha! Millä lähdetään pärstäilemään? Päästään tässä käyttää. Meillähän on meidän Ferrari, eikö niin? Meillä on meidän eliittimenopeli. Sitten meillä on tila. Rantalomapaikka. Joo, löytyy. Mutta meillä on 10 000 yli budjeti. Kodikas järvenrantakoti. Otetaan ei me tarvita järvenrantakoti. Meille riittää toi rantalomapaikka. Luovaa taidetta. Meidän pitäisi vähän nyt, gourmet-kokki. Kestävyys, voimakkuus, mutta nopeudesta lähtee. Ei me tarvita nopeutta. Nyt gourmet-kokki lähtee. Mä käyn siellä mäkissä syömässä. Ei me tarvita mitään gourmet-kokkia. Valokuva-ammattilainen. No tää on tärkeä. Kyllä IGC pitää olla kuvat kunnossa. Meillä olisi vielä 3 tontia juridisia asiantuntijoita. Mulla menee 100 tonnia juridisiin kuluihin, kun joutuu ongelmiin kaikista sanomisista ja mediakommenteista. Ja hyvä, että jengi ei ihan sitä oikeuteen, kun mä rikon niitä tuolla kentällä. Me pitää toi 100 tonnia käyttää tuohon noin rahamentori, herran jestas. Mistä mä saisin 3 tonnia? Tai 3 tonnia? Mitäs muita täällä on? Hymy-arkkitehti. Tatuointitaidetta, 30 tonnia. Arvovaltainen piiri. Mikä? Parempiin piireihin. Vapaa-aika. Joukkueen grillibileet. Mitä bilehile. Luksuskartano. Ei vitsi, täällä on ihan sitten kun meidän pitäisi vähän rahaa saada säästettyä. Mutta tällä hetkellä me otetaan. Pitäisikö me säästää vaan toi kotistudio? 8-bittistä. Westside Slippistä. Pelisale Sämäris. Voittamaton äläris. Ja Vegasiin vastaan. Beach Marnerin Vegasiin vastaan seuraava peli. Paitsi Marner on itse asiassa tässä pelissä Torontossa. Eli ei ole Marnerin Vegasi. Mä jotenkin ihan liian kestäisi live. Hyvä fiilis. Joulukuun kunniaksi jouluun asti joka päivä live. Oho! Joka päivä joululuukku. Ei, mä tuun joulukuun 20. päivästä eteenpäin, niin pitää loma, loppu. Ja sitten mulla tulee vain 1 video enää loppukuussa, joka on tällä viikolla. Alright. Ja sit ensi vuonna oikeasti asiat muuttuu todella isosti mulla. Mitä mä tuun elää jatkossa ja mitä mä tuun tekemään jatkossa, mutta siitä sitten ensi vuoden puolella lisää. Mutta tää joulukuu tulee olemaan sitten vähän rauhallisempi. Jäsenille tulee se luvattu markontenttia, mutta julkista kontsaa, niin näitä livei tulee normisti sen joulukuun 20 päivää ja sitten loppuvuosi on sitten vapaata. Mutta let's go! Buffalo vastaan. Nyt otetaan Tampasta tuli häviö, niin nyt pitää päästä heti voittajan tielle. Isketty tuohon 2 pönttöä. Katsotaan täältä näin, mitä me laitetaan. Mennäänkö mustalla paidalla Ine? Mä tykkään sitä Buffalon mustasta, semmonen tumma. Se kuvaa meidän brändiä tällä hetkellä. Just tommonen pelottava. Jengi pelkää meitä. Mustapunainen. Näin. Ja Vegas vastassa. Meitsen pitää lähteä duuniin nyt. Nähdään tästä striimeissä. Nähdään late. Äijä on älytön. No niin. Ja sitten. Markus Stone. Ja Ja Stone. Aivan levyiksi. Tammen päällä. Laidasta. Tuleeko laidasta? Tuleeko loppuun asti? Tuleeko päätyy asti? Pikku feikki tähän näin. Pikku movementilla ja räpylällä. Nyt ei oo enää Vasilevskin räpylää, niin tonne uskaltaa hakea enemmän. Stone. Zucker. Thompson.
Laittaa Sukkerille. Sukker ampuu. Hill torjuu. Pietrangelo. Aikel. Mä tuun perseellä. Vitsi, kun se yrittää tulla muuville. Laidasta alueelle. Toiseen aalto. Just näin. On nättiä. Ja sitten pakki. En saa lapa. Byron. Thompson. Alakerran kautta Tage. Just näin. Tohon noin. Ja matala. Nyt mä vedetään aggressiivisesti sinne luukulle. Mut pitää katsoa, että ollaan valmiin menee omi. Mulla on pitkä vaihto takan. Pitäis saada vaihto, mut me ei nyt jätetä omia jäjiä. Pulaan täällä oman maalin eessä. Just näin. Otetaan se riisto. Paikataan omat virheet hyökkäyspäähän. Ja sit otetaan hyvä vaihto. Otetaan vaihto tohon noin. Fanit arvostaa. Hyvä tällainen kipeänä katsoa näitä livejä, kun ei muutakaan tekemistä. Nopeita paranemisia sinne. Brandon Saad, Byron. Jätä vaan. Tammenpää. Laitaan McLeodille. McLeod. Tammenpää. Tammenpää nostaa. Siinä olisi välissä Byron. Heitetään Byronille. Byron menettää. Theodore. Howdenille. Howden. Pietrangelolle. Mulla on vasen puoli kiinni. Otsi laidasta. Loistava katko Byronit keskeltä ja sitten mennään toiseen suuntaan. McLeod. Nyt mä en nosta ihan tohon väliin. Oisko pitänyt haastaa? Mä olisin voinut periaatteessa hakea tuohon keskellekin. Ehkä mä ajattelin, että me oltais saatu tosta pyörityskuntoon, jos McLeod olisi vaan pudottanut, mutta se ei pudottanut. Howden. Hieno. Pikku niitti tohon. Ota siitä. Ota siitä. Tuu tänne näin. Haluatko sä tulla haastaa tänne Buffalo puolustuspäähän? En suosittele. Pietrangelo. Nyt otetaan vaihto tähän näin. We need a vaihto. Nice. Milloin taas formulaa? Tuskin ennen kesää tulee mitään. Aikel, Theodore, Pietrangelo, Aikelille. Mulla on keskusta. Varpas, nyt Luukkonen hereillä siellä. Hyvä Luukkonen, hyvin nyt pidä itälläs vaan. Just näin. Tärkeä puolustuspalautus. Maalin johto. Hyvät sentterit. Joukkueet tarvii sentterit, jotka voittaa nämä aloitukset, mutta onneksi saatiin jatkotilanne blokattua, vaikka hävitti. Lafertti syvä. Olisiko nopea vaihto? Ei kun mä oon ollut vaan täällä 20 sekuntia. Mitä en mä nyt heti mene vaihto? Aikeli. Mulla on väli kiinni. Loistavaa. Hyvä katto. Otas tohon noin. Malestin keskellä. Ei. Mä otan feikiä vasemmalle. Tai oikealle. Ja pöksyistä. Mitä? Yritin vetää pöksyistä ja etusesta sujahti. Aika nätti. Huhhuh. Oliko kenkälaatikko siellä? Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät ja mitä tapahtuu? Game over. Pietrangelo seisovilla. Mä yritin siis vetää hillit pöksyistä. Kun se otti tai tolppaa kiinni tolleen seisovilta ja mä ajattelin, että se vois mennä pöksyistä, mutta sieltä se meni räpylä yli. Ei huono. Ei huono. Nice. Ja Tammenpää. Kauden 22. Carson. Pikkuniitillä. Carson Levi. Zucker. Malestin. Tammenpää. Vedetäänkö yhdellä kädellä? Oi. Siinä oli yksi Tammenpää ura hienoimmista maaleista tähän asti. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Nyt oli aika erottinen maali. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä aivan elokkaan. Tolpan kautta Hillin patiasta ja omi. Huhhuh. Sairas pönttö. Hei, kauden 23. jo. Me ollaan hyvässä tahdissa. Kautta on semmonen 20 peliä jäljellä. Me päästään ainakin siellä 30 maalia sieltä, niin äijää levyiksi. Zucker. Tukille. Tuk. Takelle. Tammenpää nostaa keskelle. Onko hattutemppu? Siis missä pelivireessä ollaan tultu tähän matsiin?
Loistava. Lisää vaan. Vegas ei tiedä mikä niihin iski. Mitä sä oot yhden käden tehtyä? L1 plus R1. Greenway. Mä luulen, että Norris voittaa maailmanmestaruuden formuloissa, mutta tulee tiukka. Tiukka vikakisa. Holmberg. Hienoa. McLeod. Mä leikkaan tohon väliin. Nice. Greenway. Mulla on väli Greenway. Mulla on väli. Yrittää laittaa, mutta ei löydä. Pietrangelo. Kolsar. Pietrangelo. Holmbergille. Holmberg Atkinsonille. Millä muuvilla? Ei, mutta mulla on keskusta. Just näin. Mulla pysyy. Pietrangelo. Ampuu. Hyvä blokki. Ja McLeod laittaa Byramille. Byram. Laidasta. Tammenpää. Nyt mä hain sitä hat-trickia. Mennään tänne viivan kautta. Hyvä haku. Kato. Melkein tuli syöttöpiste. Ei huono. Ei Landon kasetti kestä. Mä oon kyllä siitä samaa mieltä. Mut podium sillä autolla vikaskisassa. Jos se ei ite burgeroi sitä, niin... Niin. Luulen, että Norris hoitaa. Magnata. Saad. Mulla on alakerta kiinni. Mulla on ala kiinni, just näin. Ja tästä näin. Ja toiseen suuntaan. Oisko tohon Malestinille keskellä? Ei pääse. Tammenpää. Laidasta. Aika kivan näköisesti move. Hain etusta. Mä olisin voinut hakea takatolppaakin, mutta tossa oli fiilis, että nyt pitää iskeä tonne etutolpalle. Ja ei ollut huono yritys. Hilli otti aika hyvin kiinni. Oitais nyt hyvä avaus tohon. Lätty suoraan pihulleen, mutta nyt otetaan nopea vaihto. Saadaan tähän näin. Ehkä vähän riskillä vaihdoin, mutta saatiin ukkoa tarpeeksi alas. Nopeasti. Loistava. Näin. Atkinson. Syvä. Tammenpää. Olisiko Taylor Hall? Taylor Hallille lähti. Hyvän näköinen. Hyvän näköinen oli, mutta en ihan saanut. Alright. Hänikin. Laidasta. Mulla on perset tossa noin. Just näin. Ja siihen kaatu. Se on tarpeeksi lihaksikas pylly, että siitä ei pääse noin vaan ohi. Hyvä. Me joitain 3-6 minuuttia kellossa. Ei pitäisi olla mitään hätä. Taylor. Mä otan vaiho. Nopea vaihto tähän näin. Mut haetaan. Mä haluun edelleen se hattutempu, hei. Onks mä yhden vai 2 hattutemppua tehnyt muuralla? Oisko jopa vaan 1? Nyt olisi chanssi siihen toiseen. Kato. Kage. Zuckerille. Tolpassa. Jos mä otan kiinni tähän. Ja Markku Kivi. Markku Kivi jää. Pietrangelo. Laidasta. Ja Pietrangelo. Iso niitti. Alex Tuck. Dahlia. Dahlin Zuckerille. Zucker. Hyvän näköinen. Ja vaan ripareilla. Hilli pitää. Mikä on juontajan suosikki alkukausi, milloin on seurannut formuloita? Jaha, formulatolkkia. 2007 eteenpäin on kaikki niinku käytännössä katsottu ja niistä niinku jotain muistaakin. 12, 21 ja 07 ollut. Jäänyt eniten mieleen. Hieno. Ja sinne takatolpalle. On nättiä. Ja hillottaa kiinni. Annetaan tohon Barbasheville vähän. Katso. On jotenkin Tammenpää. Huhhuh. On valmiina. Tuokaa ne pudotuspelit. Kyllä mä niinku sanon, että tällä joukkueella, niin täällä on tää muistuttaa mua tosi paljon siitä viime vuoden Chicagosta. Mikä oli. Mä sanon, että on kaikki mahdollisuudet voittaa se kannu. Hyvä haku. Mut me ollaan alta vastaan ja varsinkin riittääkö meidän hyökkäysvoima? Ja onko meillä tarpeeksi tasasta maalivahtipeliä pudotuspeleissä? Mä sanon, että meidän pakistosta se ei jää kiinni, mutta tästä just tullaan tähän Ukko-Pekka Luukkonen. Eihän toi niinku voi mennä maaliin. Tässä on turha niinku lässytellä, että
yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Niinpä. Tammenpää. Laidasta. Tulla. Aika hyvän näköisesti. Ja kämme. En saanut käännettyä. Siinä olisi ollut se hattutempun paikka. Persee. Hyvän näköinen. 2 kertaa kattonut Formulaa liven. 2-3 Montsassa ja tänä vuonna Unkarissa. On ollut. Aikel. Barbershop. Noniin, ja mä ajan ohi. Luukka. Laita peliin vaan. Ei oo mitään hätää. Meillä on 2 maalin johto. Ota vaihto. Mulla on minuutin vaihto alla ja jalat on loppu. Me tarvitaan uutta jalkaa. Freshia jalkaa tonne jäälle. Saada minuutti 07 kellossa. Yes. Vegas ottaa maalivahin pois. Ai, ihan kohta. Me ollaan hereä siihen. Holmberg. Syvä. Hyvä on. Loistava. Nice. Ja sit mennään. 47 sekuntia. Oisko tuosta välistä? Laffertti. Hyvä haku. Ja tohon Tammenpää. Ei oltu Patelainen sinne keskellä laittaa limppuun pussiin. Miksi mä heitän aina Patelainen? Se johtuu tästä Raitin lavasta, kun mä mietin maalintekijän, niin se Laine on aika tulee mieleen. Laita. Olisiko tohon noin? Ja mä voisin syöttää, mutta mä nyt hain niin nälkästi sitä hattutemppua, että kutia tulee. Suoraan tohon kun Malesti ja Lafert. Sieltä. Ei tullut hattua, en tainnut saada pistettäkään, mutta loistava peli kyllä ylipäätään. Nice. 0-0. Hyvä voitto heti ton Tampa-häviön jälkeen. Pitää olla tyytyväinen. Pitää olla tyytyväinen jätkä. Ala kannustaa KK:ta. En todellakaan. Mieluummin kannustaisi, en mä tiedä, Porvoo Huntersia Suomi-sarjassa. Tuli ekana mieleen. Kyllä mä Netflixiä katoin jo. Suitsii tällä hetkellä, Pukumiehet, huikea sarja. Varmaan 5. kerta kun katon. Noniin, Pittsburgh Penguins vastassa. Mulla on 3 peliä jäljellä tätä chapteria ja pitäis päästä... Hei, nyt on pakko saada naulattua. Me pelataan nämä 3 peliä tässä livessä ja meidän on pakko saada naulattua nyt noin kuntopisteet 80. Ja tää on 2 ylivoimahaaste tehtyä. Niin nähdään mitä tapahtuu tämän jälkeen. Mähän tällä hetkellä pelaan jo 2 YVtä. Mä en oikein tiedä mihin toi tulee vaikuttaa, mutta rooli joka tapauksessa kasvaa sen jälkeen, jos me nyt saadaan toi tehtyä. Me tarvittaisiin 80 kuntopistettä, meillä on 77. Eli meidän pitää vaan pelaa hyvin. Hyvin ja voittaa pelejä. 3 peliä. Nyt niin annetaan kaikkemme tänne kentälle coachille. Ja joka pelin käytännössä tarvitaan piste. Jos ei tee pistettä, niin kuntopisteet putoo roimasti. Joo, eilinen jäsenlive oli mielenkiintoinen. Simuloitiin Toronto Maple Leafsillä niin monta kautta, kunnes tuli Stanley Cup. Yrityksiä oli 45 takana. Ja silloin laittiin pillit pussiin. Käytännössä. Se on melkoista settiä. Thompson, laita tohon noin. Karssa. Rakel. Malkki. Mulla on midi. Sama tilanne nyt kuin Vegasia vastaan. Maalinjohto. Maalinjohto ja vikaerä. Yritetään samalla ratkaista se peli tähän näin. Crosby. Tulee jopa vähän, jos tässä pelissä nyt levii noin Malkinit ja Crosby, niin tulee jopa vähän paha mieli. Legenda. Legendoi kuitenkin siellä laidasta. Aika hyvällä suojella. Mä heitän rystyllä vaan. Hyvän näköinen. Ei saatu tohon noin. Tarssa. Crosby. Dahlin. Norris. Laidasta. Norris Quinnilla. Aika kivan näköinen kuvio. Nyt mä otan nopea vaihe. Mulla on minuutin vaihto takana. Meillä on kova karvaus. Ehtii pakki vaihtaa hyvin. Kyllä pakin pitää olla vaihoissa, ne olisi hereillä.
hereillä. Et mulla on välillä tullut niitä virheitä, että mä vaihan sen kun vihu hyökkää just jossain vastarista. Pitää just olla vähän fiksumpi noissa. Vaihtaa esimerkiksi tolloin, kun meillä on toi päätypaine. Mikä olisi unelmien urheilutapahtuma nähdä livenä ja sieltä? Come on, ja Buffalo 3-1. Plus miinuksenkin plussa. Annetaanko pienet taas? Lapset huutaa eturivissä. Mikä on chatin lempi urheilutapahtuma, mitä te haluaisitte nähdä livessä? Mielenkiintoinen kysymys. Kyllä Stanley Cup-finaalit Game 7. Olympiafinaali, jos Suomi pelaa. Siinä on 2, jotka tulee instana mieleen. Ja 3. olisi se formuloide Title Decider, jos siellä olisi lempikuski. Tohon noin. Aika kivan näköisesti. Kyllä niin jos yksi pitäisi valita, niin olympiafinaali, jossa Suomi pelaa. Se olisi mun 1. Stanley Cup-finaali olisi 2. Se olisi tosi helppo. Ne on kyllä tosi helpot 1 ja 2. Carson. Laitaa Crosbylle. Crosby! Iso niin. Mä rakastan seuraa formuloita, mutta formula on ehkä enemmän semmonen TV-laji. Se on hauska mennä äijien kanssa sinne, niin pitää hauskaa viikonlopuksi. Se ei ole niinku seurannan kannalta paras. Mutta lätkä on niin, siellä on niin huikea fiilis. Ja lätkä on niin paljon hauskempaa seuraa liven. Kyllä mä sanoin, että niinku, jos pääsis näkemään jotain Stanley Cup finaali Game 7 Torontossa. Värkii uni. Mut unelma tapahtuma kysytty. Carson. Malkin. Michael Thompson. Viivaa Tammenpää. Laitetaan pakki. Ja mennään vaihtoon. Crosby loukkaantui. Ai loukkaantui, mä en edes nähnyt. Vitsi, 1. joulukuuta. Mä tarvin joulukalenteri. Chatilla joulukalentereita. Mikä joulukalenteri kannattaisi hommaa? Onhan se Crosby siellä. Mä puhutteko te IRL-loukista? Heitetään alas. Hyvä on. Meillä on 3-1 johto. Hyvä tilanne tässä pelissä. Lafert. Tammenpää. Vedetään puolesta kentästä. Lähin kokeilemaan. Vähän erilaista. Ajattelin, että meillä voisi olla painekin siellä, mutta eipä ollut. Graves. Rakel. Ja Rakelhan kaatuu. Just näin. Lafert. Keskellä. Ja mitä siellä on veska? Nedeljkovic oli maassa, mutta jotenkin pääsi ylös vielä. Katsotaan uusintana toi tilanne. Oli jotenkin tosi jännä. Tosta tulee laidasta kiekko. Kattokaa mitä tekee Nedeljkovic. Kaatuu tähän näin perseelteen. Mä oon tässä keskellä. Siihen tulee passi. Yritän heti vetää, kun mä näen tilanteen, mutta kyllä se saa sen räpylän sieltä, niin. Noin. Fatser-patukat. Dumle halpa hyvä. Tohon noin. Ja matala. Hyvän näköinen. Saatiin ohjuri tohon noin. Nedeli. Mikä lempinimen me annetaan tuolle veskarille? En osaa sanoa sitä. Onko se vaan niinku... En minä tiedä jos on. Tsekkiläinen maalivahti. Ja Carson! Istuu alas niin jutella ja laidasta Tammenpää. Rysty! Pikku rystymoukari sinne, mut Nedeljkovic torjuu. Oh my goodness, nyt tarvitaan vaihtoa. Onko Nedi? Nedeljkovic sanotaan. Onpa haastava. 12 minuuttia. Iso kohta. Mitä mieltä IRL UPL menosta? Onko vaan äijä tolppien välissä noin älyttömän ailahteleva vai onko se toi Buffalo? Niin. Mitäs tohon nyt sanoisin? Mä sanoin vähän sekä, että kyllä mä Luukkoseen luotan vielä veskarina. Se ei oo helppo veskari olla niin huonossa joukkueessa. Pelata mitä Luukkonen Buffalossa, mutta on se ollut koko NHL-urassa ailahtelevaa. Mä sanoisin, että vähän molempia. Mun papereissa Luukkonen on semmonen keskiverto NHL-starterin tasoinen. Buffalossa, jos sä oot vaan keskiverto, niin
Sä nopeasti muutut aika paskaksi niinku tilastoita. Otas vaihto tähän näin. Nyt oli aika nopea vaihto muuta. Miksi mä jäin nyt tonne kentälle? Mä olisin voinut ottaa plus-miinukset plussat, jos Tagi olisi tehnyt. Nyt oli aika tyhmä vaihto. Loistava. 10,5 jäljellä. Meillä on 2 maalin johtopenssiä vasta. Nedeljkovic torjuu. Annetaanko vähän tonne noin? Kukaan ei uskalla lähteä, vai mitä? Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? Novakki seinillä. Hainen. Mulla on keskeistä. Tästä tulee iso blokki. Uhraudutaan jengiä eteen. Olisi kiva nähdä paljon blokkeja mulla on tällä kaudella. Musta tuntuu, että mä oon kyllä aika paljon blokannut tästä näin. Käytetään sitä 2 metristä. Ruhoa hyväksi. Ja näin. Jalkojen välistä. On nättiä. Nyt loppu kädet kesken. Tammen päällä. Graves. Quinn. Benson. Hainen. Pikku niitti tohon noin. Byron. Tammen päällä. Tammen päällä laidasta. Tammen päällä laidasta. Tullaan täältä näin. Hyvän näköisesti. Oisko sinne takattu kulmaa? Kyllähän se olisi, mutta Nedeljkovic torjuu. 8 minuuttia. Edelleen me halutaan tää tavoite tehtyä, hei. Päästään siellä kakkosylivoimaan. Me tarvitaan pisteet siihen. Ei riitä tää, että me laitetaan näitä legendoja kumoon. Vaikka se periaatteessa pitäisi riittää. Malkki, hei. Missä vitussa sallit, kun tää peli alkoi? On tosta noin. Ja matala. Hyvän näköinen. Winni. Norris. Tammenpää. Ja on se Crosby 2 suunnan pelaaja. Saa yhdellä mailan nostella kiekon pois. Okay. Crosby osaa aika hyvin luopua tästä kiekosta. Ei samalla päästä taklaamaan. Norris ampuu ja ei tule yhtään mitään. Crosby. Rakel. Menettä. Näin. 7 minuuttia. Ohjaajat näyttää. Tammenpää taklauksia. Malkin tulee ja sieltä. Ei mihinkään. 1 kuukausi maksaa 500 €. Jusaa, Ihan iso kiitos. yleissivistyksellinen kysymys, et kai eki tiedät, mikä on joulukalenteri. Jusa, ensinnäkin kiitos 4 kuukauden jäsenyydestä. Huhhuh. Kamo, pitkä aika jo. Jusa on ollut jäsenen. Loistavaa. Kai tiedät, mikä on joulukalenteri. Joulukalenteri. En. Yritän miettiä. En tiedä, pitäisikö tietää. Hainen. Miten ei levinnyt tuo enempää? Ei saatu niin sanotusti voimaa tuohon taklauksiin. Onko kun gourmet kokki lähtenyt tuolta kämpiltä, niin ei samalla lailla enää jengi kaadu. Tammenpää. Mennään tonne maalin taakse tolle Thompsonille. Tage. Menettää. Ei saakeli. Rust. Mulla on keskustakin. Haineni. Iso koppiluukko sieltä. Kamo. Otetaan tosta noin. Haluatko sä lähteä, Hainen? Hainen ihan boteis. Miten mä en tee? Mut Hainen, kun on paska, niin on paska. Ei, minkä sä teet? Ei tää voi olla niin vaikeeta. Oot liian nuori joulukalenteriin. Joulukalenteri. Nyt mä katsoin ihan Googlesta jutun. Otas vaihto tähän näin. Joo, en kyllä muista. No tommosia kattellu. Dalin. Minuutti on Penssi hyvä. Tää on Penssin viimeinen paikka päästä tähän peliin mukaan. 4 minuuttia jäljellä. Minuutin YV. Mut me hoidetaan. Ja me otetaan nöyrä tästä. Me otetaan purkuvaa. Dalinin kautta. Mä ajattelin, että Dalin saisi sen paremmin ulos. Niin kuin se saikin. Just näin. Oli hyvä pelaus loppujen lopuksi. Näytti aluksi vähän riskiltä. Novak. Ajaa ohi musta ihan täysin Novak. Iso koppiluukkana. Hyvä on. Jes. Tammenpää. Heitäs tohon noin. Dalinille. Dalin. Ja menettää se. Brody. Hainen. Rust. Mulla on keskeltä. Hienoa.
Loistava ei riisto. voi estää! Toronto ei voita ennen pikkuprojekti Matthews siellä. Toronto ei voita ennen pikkuprojekti Matthewsia. Iso kiitos Morgo 2 eurosta. Mitä meinaat? Ai meinaatko, että Toronto ei voita ennen kuin Project Matthews on? Oi vitsi kun Tammenpään näkisi joskus Toronto nutussa. Mä oon valmis, hei, maali. Jos tarvitaan loukkeja tulee muutama, niin call me baby. Nuoresta Tammenpäässä saattaa olla vaan vähän parempa, enemmän potentiaalia vielä. Katsotaan sitä joku päivä. Kohta pitää ekaa kertaa laittaa luistelet jalkaan. Lisotte. Laidasta ja iso niitti, herra. Ethän sä nyt tuomari tosta voi viheltää boksia. Siis mitä ihmettä? Kerropa mulle, että tiedätkö sä tän vaan kostaukses mulle? Ei kun en mä saanut. Ei, tuli toi tyhjä maali, niin mä hämmennyin. Toi tulee toi ihan sama juttu, kun tulee jäähy. Mä jo mietin, että... Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Raves. Crosby. Letang. Mulla on keskeltä. Hieno Bayram. Laitas tohon noin. Ei tuu tohon. Tage Thompson. Hukki. Laita tänne näin. Mä otan ylimielisesti nyt piste. Mä tarviin ton tyhjän maalin pisteen, niihin kuntopisteensä. Ja sitä Norris-kisaa varten. Niitä pisteitä arvostetaan. Iso syöttöpiste. Ja näin. Buffalo taas 2 ottelun voittoputkessa. Come on. Ja 50. Ei, nyt pitää pelaa loppuun asti. Mitä mä juhlin voittoa täällä? Melkein kaverit tekee Luukkaselle. Onks tullut kutsuja YouTube All-Star-peliin? Ei oo tullut kutsu. Puhui, kuulee, että mun nimi oltais mainittu siellä, mutta who knows? Who knows? En tiedä. Free agent, free agent. Näin. Ja sieltä 4-1 voitto. On kovaa tekemistä nyt Buffalolta ollut. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Kuntopisteet saatiin 81, 2 peliä jäljellä. Kamo. Tätä mun haastetta siis. Etenen ottelun 64. Eli 2 peliä vielä ja kyllähän nää nyt pitää tässä livessä saada. Ja nyt pitää naulaa tää. Mä oon niinku puoli kautta yrittänyt saada tätä samaa tavoitetta tehty. Näin. Loistava. Erinomainen suoritustaso. Tammenpää johtaa joukkuetta, kun Pittsburgh Penguins kaatuu 4-1. Media huomaa tämän Tammenpään tekemisen tason. 23 plus 23, 52 peliin. Ja Nashville Predators vastasi seuraavaksi, jolla on saman verran voittoja kuin häviöitä. 31 ja 31. Ei varmaan pudotuspeli paikalla, mutta Nashville varmaan kyllä on parempi joukkue tässä pelissä mitä IRL:ssä joka tapauksessa. Katsotaan sarjataulukoita ja pistepörssiä näiden 2 pelin jälkeen. Eli tässä on Nashville ja Tampa. Mä menen pelaan vielä nää ja sit katsotaan tosiaan toi pistepörssi. Pistepörssi ja katsotaan vähän missä runkosarjassa mennään. Nyt on tasan 20 peliä jäljellä runkosarjaa. Pudotuspelit lähenee. Mitä chatti luulee? Mihin asti Buffalolla riittää? Mä kysyn tämän kysymyksen usein, mutta musta tuntuu, että koko aika tää Buffalo on vaan vakuuttavampi ja vakuuttavampi. Mitä mieltä, kun Matthews alkanut käyttää Bauer Gearia? Ei mulla ole väliä, mitä se käyttää. Kun kiekko on pöntössä ja Toad Ragdallis oli heti maalissa. Mitä mä oon boksissa? Tuomari. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Oi. Okei. Ai, mitä nyt mennään Mä olin menossa niinku omiin. Vitsi, mulla kesti niin monta sekuntia hahmottaa, että kumpi on meidän pääty. Mä olin niinku menossa puolustaa, mutta siellä on vihu hyökkäys. Noniin, otetaan omiin. Ja hei tässä peruspakki. Power, hukki. Tän takia mä välttelen noita peruspasseja, kun nää on nää pakkien ratkaisu. Marsosolta keskelle. Ja mulla on noin irtopalat. Meinasin kaatuukin, mutta annettiin joukkueelle kaikkemme. Daniel. Power.
Mä yritin pyytää viereen passia, mutta ei se löydä. Tohon noin. Hieno. Thompson menettää se. Marshall ampuu. Ja Luukkonen. Nyt temppii Luukkonen siellä pöntössä. ...19 minuuttia. Taas on tämmönen hyvä maalijohto. 3. peli putkeen, missä me johdetaan 2-1 2 erän jälkeen. Me ollaan oltu hyvin näissä johoissa. Allen maalissa. Onko Saros heitetty pois jo Nashvillestä? Se olisi kyllä nättiä nähdä IRL sekin. Monesti. Ei. Haula. Laita. Byram. Laitas tohon noin Byram. Just näin. Just näin. Sitten mennään toiseen suuntaan. Joo. Otetaan kaikki irti tästä näin. Laidasta. Tammenpää. Oisko keskellä? Ei, kun feikki. Me laitetaan pikku matala kuti ja Allen torjuu. Hyvää settiä. Hyvää setti. Just näin. Lisää vaan. Tage Thompson. Oisko viivan kautta? Oisko viivan kautta Tage? Hienoa. Ja tohon noin. Lämärifeikki. On nättiä. Ja etukulma. Miten Juppo? Perkele. Syvä. Haula. Mulla on keskeltä. Lagenborn. Hyvä. Vaihto. Näin. 15 minuuttia kellossa. Siisi. Nieto. Smithille. Ja Smithi. Itse yritin ottaa perset sinne. Perron. Meija. Just näin. Ja toiseen suuntaan. Byron. Hyökkäysalueelle. Come on, Boveni. Ampu ja maila menee. Sisässä. Nietolla. Pikku niitti sinne. Loistava. Nieto Smith. Hyvä Byrami. Hakee mailaa ja samalla tuhoaa vihupelaajia. Nieto. Ei mene Lukkoselle noin. Nyt on ollut pelintempo aika matala. Se on toi vanha Nashville rosteri. Pidä pelintempo matalana. Nyt pitää saada vähän meininkiä tähän hommaan. Kuinka? Mut hei. Coachi antaa meille selkeästi enemmän peliaikaa tällä hetkellä kuin ennen. Siis ihan selkeästi. Jälleen kerran, niin kuin alle 2 minuuttia oltiin vaihossa ja saman tien aski. Se voi olla, että mä pidän mun vaihdot vähän fiksumman pituisena, mutta... Ihan sama mitä coachi sanoi, että se pitää niinku mun peliaikaa. Olen sanonut monta viikkoa, että se pitää niinku mun peliaikaa samassa, mutta kyllä musta koko ajan tuntuu, että siitä tulee enemmän ja enemmän. Kyllä peli näkee, että jengi pärjää. Peli näkee nämä pisteet. Coachi näkee. McCarron. Laittaa syvää. Meillä on McLeod ekan. Meillä on Buffalolla alakerta kunnossa. Mä heitän lätyn tonne Greenwaylle. Vähän tuli tiukkaan tilaa. Siitä kun oltais saatu muuta kiekko, mä olisin pahtanut tuot laidasta. Ei ollut niin kaukana. Mä lähestyin. Alas, hyvä. Byron. Ei vitsi, mä pyysin syöttää, mutta ei tullut. Skei. Mulla on tää. Just näin. Laidasta. Byron. McLeod. Alakerran kautta Byron. Sit mennä. Tosta noin. Ja onko vanha aikainen? Onhan se ja McLeod. Miten vetää ohi tosta? Ei herran jes. No niin, ja mä ajaa ohi, kun mun meni ihan paketti tohon McLeodin missiin. Bunting ei tee. Siis kattokaa nyt McLeodia. Aivan vapaa takatolpalla. Tosta noin. Hyvä seivi. McLeodi. Mihin se, oliko blokki jopa, mihin se otti? No, ei se mitään. (9:18) peliä jäljellä. Skei. Josi.
Stamkos. Marshall. Bunting. Mitä? Bunting. Mulla on takis. Hieno. Ei vitsi, kun mä sekoilen täällä. Nyt, mä liikaannun varasta hyökkäyssuuntaan. Me johdetaan kuitenkin maalilla. Pitää pelaa fiksumpaa. 20. Mä oon pelannut 20 sekunnin vaihoja ja mä oon jo hapoilla. Käytin energiaa tyhmästi, kun oli täyspaine vielä. Ja mä menen tonne päälle nyt. Nyt on sekoilu. Nyt on oltu... Buffalo on palattu kotikentällä. Ollaan oltu Buffalo yössä ennen tätä matsia selkeästi. Ylimielisenä. Pienen pisteputken jälkeen ja voittoputken jälkeen. Ja se näkyy tällä kentällä. Ei olla tultu valmiina tähän matsiin. Antaa tohon noin. Fanit ei oo tyytyväisiä. Noniin, katsotaan paljon. Ja sieltä Rasmus Dahlin 3-1. Iso! Come on! No onpa vaikea peli. Onpa vaikea peli Rasmus Dahlinille. Evenglistä laittaa syvää. Tää on mu. Tää on ihan mu. Siitä niin. Coach. What's up, coach? My man. Oho, se oli väärä. Kaikkeen mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on nähnyt. Norris. Laittaa viiva. Tammenpää. Ampuu! Hain sitä ohjuri. Mut Allen on vakuuttava. Oli kyllä ihan... Oli ihan hyvä haku tonne. Meillä oli kuitenkin ohjuri siinä. Se olisi voinut mennä suoraankin. Pieni maski. Patelaine pelaa Nashvillessä. Oho! Pelasko se? Toi on muuten varmaan ollut jossain aikaisemmassa jaksossa. En mä edes muistanut. Tuolla on Kusmenko ja Patelaine. Nashville on ihan uudistunut. Ihan uudistunut Nashville tästä näin. Skei. Ihan niinku me oltais aikaisemmin pelattu Nashvilleä vastaan, missä on Pate. En muista. Vai onko se vaihettu sinne? Pate vaan, ota Pate siitä, hei. Pate hei, mulla on sulle yksi asia. Ei vitsi, nyt mä hyökkään, kun mä täällä on peli käynnissä. Pate, kato kun se takakarvaa. Mennään maalin takaa. Ja me päästään iskeä tohon maalin takaa ja Allen torjuu. Pate, mitä? Haluatko se lähteä, Pate? Onks Pate ikinä tapellut? Tuskin. Jakso kestää vielä tän pelin ja sit seuraavan peli. Noi. Ai että. Nashville kaventaa Steven Stamkos ja samaan aikaan me otettiin jäähy. Meillä on 20 sekkaa jäljellä alivoimatappo. Nyt eletään isoja hetkiä tässä ottelussa. Stammeri. Mulla on blokki. Marshall. Lawson. Mulla on blokki. Iso blokki. Sitten mennään. Norris. Taita vaan. Se menettää se. Stamkos. Skate. Alakaran kautta. Norris. Hienoon. Power. Ratkaiseeko Power? Numero 25. Jos et tee, niin mulle numero. Joo. Mulle numero saman tien. Norris ampuu ja alle. 228. Pidä mut coachi kentällä. Kyllä sä tiedät, että minä ja Byram hoidetaan tää homma kotiin. Taisi kauan kestää Torontolla mestaruus, kun live kesti ihan mukavan pitkä. Kyllä. Joo, oli mielenkiintoinen jäsenlive eilen, kesti niinku 5 tuntia. Puhuin tästä aiemmin. Mut kun yrittää tehdä tommoista haastetta, mitä mä yritin, niin mitäs voi olla? 40 sekuntia. Benson. Norris. Hyvä koski alle. Sekuntia. Ei mitään. Nyt ei oteta mitään riskejä. Byram. Pakki. Toimita vaan. Ja aika nätti! Nyt oli hei oppikirjamainen aloituskuvio. Me laitettiin toi niinku real life hockey play. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Norris laittaa viivan Byramille, Byram mulle. Norris loistavasti ohjurille. Me laitetaan matala tuohon Norriksen mailaan. Siinä on junnuille mallia, mitä hoidetaan. Aloituskuvio, viivapeli, ohjuri, maskipeli ja kiekko on uunissa. Sieltä 0+1. Pisteputkikin jatkuu. Ja mikä tärkeintä, Buffalon voittoputki. Siirtyy 3 ottelu. Smitti. Ja Nashville ottaa vielä veskarin pois. Mä lähden haistelemaan nyt. Tarvitaan joka piste siihen Norrikseen. Anna tohon vaan.
Kävikö huutaa Patelle? 24. maali tällä kaudella. Huhhuh. Ollaan tikissä. Loistava. Norris. Byron. Tammenpää. Laidasta. Siisi. Smith. Mulla on alasta. Ei. Luukkonen. Iso koppi. Quinn. Tammenpää. Oisko tohon väliin lätty? Ei kun mä nostan väliin. Vielä tehdään maali. Allen torjuu. Mut hyvä 1+1 ja 5-2 voitto. Pakko olla tyytyväinen tähän näin. Loistavaa tekemistä ollut tää jakso. Ja siis Buffalo ja Tammenpää on vaan kuumempana, mitä lähempänä playoffit lähenee. Eikillä jotain kaunoja Paten kanssa. Pate on. Silloinkin kun ollaan oltu GM-takki päällä, niin Pate on ollut joka jengissä. Meillä on paljon kinaa ollut Paten kanssa. Mutta hei, Tampa Bayta vastaan. Tampa Bayhan otti jakso ensimmäisessä matsissa, niin voiton meistä. Nyt olisi aika ottaa revanssi. Piirrepisteitäkin olisi 2. Mä saisin muuten äijää kehitettyä. Come on. Tosiaan katsotaan tämän jakson jälkeen kaikki mun pelaajan kehittyminen. Katsotaan toi sarjataulukko. Katsotaan vähän pistepörssiä. Pelisilmä. Mikä? Hyperkeskittyminen. Fyysisyys. Raivo. Aggressiivi. Mä tarvin kyllä edelleenkin sitä luistelua, mä sanoisin. Siis koko aika mä kuitenkin liikun tuolla ympäri kenttää, mä hyökkään paljon, mä tarvin sitä luistelupeliä. Rakettiluistin, tasapaino. En mä tarvitse tasapainoa, kunto, nopeus, just näin. Nopeuteen plussaa, tarvitaan tätä näin. Tätä näin lisää. Alright, sit simuloidaan ottelu. Kolmanteen erään. Ja 5-2 johto. On nättiä. Okei, nyt näyttää siltä, että tulee voitto ihan selkeästi, niin simuloidaan ihan hetki. No Kutserov kaventaa. No joo, mennään pelaa toi vika 15, sanotaan. Joo, mennään pelaa vika 15. Mulla on kuntopisteet siinä 83. Mun on tärkeä käydä kuitenkin pelaamassa tässä kolmannessa erässä. Käydä tekemään vähän tehoa ja saada vähän plus-miinus plussalla ja hakea se voitto tästä. Meillä on nyt niin lähellä vihdoinkin, että me saadaan tää kakkosylivoimahaaste selvitettyä. Mä kiinnostaa isosti, mitä tapahtuu sen jälkeen. Joo, en mä koko peliä simuloi. Kyllä nyt pitää saada kuntopisteet yli 80. Ja sekin on itse asiassa tosi tärkeä. Katsotaan nyt vielä, ennen kuin mennään pelaamaan tähän peliin, että onks AI Tammenpää tehnyt tehoja? Ei oo tehnyt tehoja, joo. 10 minuutin, -2, ai saakeli, nyt on paha keissi. Nyt pitää pelaa hyvin. Nyt on pakko pelaa hyvin. Kannattaisi laittaa kans siihen lämärien rannenlaukauksen tarkkuuteen ainakin se ylimmäinen. Joo, veto tarvitaan. Kyllä se luistelu on mun mielestä tällä ajalla se tärkeä. Haali. Gender, nyt tohon noin. Ja siellä Johansson ottaa. Toi on toi mun spotti. Mä oon tosta keskeltä rällälle tehnyt aika monta kaappia. Nyt siellä ei oo Vasi edes pöntössä. Ei ihme, meillä on 5 kaappia tähän matsiin. Siellä on kyllä ehkä Vasi vaihdettu poiskin. Joukkueen pistepörssissä Take Thompson 60 pisteellä kärjessä. Me oltiin 4. 48 pisteellä. Siis me ollaan meidän joukkueen pistepörssin kärjestäkin vaan 12 pistettä. Se on hyvä merkki. Jenner, Byron, ampuu. Taylor Hall. Kirkeys. Meillä on täyspaine. Hei, nyt laitetaan painet. Nyt voi laittaa riskille. Oliko? Ette anna niitä purkaa. Annettiin niiden purkaa täyspaine. Oli heikkoa karvaus nyt Buffalolta. Buffalon pahat pojat ei nyt iskenyt tuonne karvauksen. Otetaan tonne Taylor Hallille. Hall. Jätä vaan Hall. Jätä vaan. Tohon noin. Laidasta. Meneekö pöksystä? Hyvän näköinen. Kuka lähtee mun kanssa? Tampa on ollut pirun vireisiä järjellätkäs. Mun mielestä Tampa on idän ehkä team to beat tällä hetkellä, objektiivisesti. Hall, Jensen, Point, Kutcherov, Vaughn, Burns, Jensen.
Jensen laittaa keskelle Burnsille, iso koppi Luukkoselta. Kamo. Nyt, tässä on pieni jännitys kyllä päällä. Ei tämän pelin suhteen, mutta noiden kuntopisteiden suhteen. Mä oon vaan 3 yli sen 80. Mulla on -2 tähän peliin. Mä tarviin niitä tehoja. Nyt ei saa liikaa... Vitsi, ei saa liikaa mailaa puristaa, se on huono. Ja nyt otetaan -3 tauluun, kun Braden Point tulee. Iso koppi Luukkoselta. Siis eroottinen torjunta ja blokilla. Irtopalat, hyvä on. Otetaan vaihto. Aivan hapoa. Isoi koppeja Luukkonen. Lähes eroottissävytteinen torjunta. Braden Point, hei, ota siitä. Tulepako nuori Kovatsuk veke sieltä? Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle. 10. Ja Tampa kaventaa 4-5. Suletaanko me 3 maalin johto viimeisessä erässä? Ai. Burns. Finley. Ehkä mä otin riskiä, että mä pelasin tän vikan 15. No, ei mitään. Meillä on 8 minuuttia aikaa näyttää. Elä jaksa nyt, hei, malttia tänne. Noniin, rauhoitu taas. Otetaan syvä henkäys. Ja sitten. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Noniin. 8-19. Tarvitaan hyvä vaihto. Finley. Ja takis vuotaa ja Luukkonen kantaa tätä jengiä tällä hetkellä. Nyt on vaikeet. Tammen päällä sekä koko joukkueella. Mutta ei se vaadi kuin se yhden tilanteen, kun siellä olisi rystyllä. Lähin kokeilee, mutta ei uppo. Tammenpää alakerta. Hyvä on. Otetaan riisto siitä. Ja toiseen suuntaan. Maalin johossa. Mutta pitää sen verran riskeerää, että me saadaan niitä kuntopisteitä. Syötään 3 metriä ohi. Mitä Suikkanenkin sanoisi tähän näin? Keskeltä. Ei, tää on ihan katastrofi. Älä nyt Suikkanen jaksa. Nyt otetaan vaihto siitä. Tää on ollut ihan katastrofi. Siis mikä tää tärinä on? Aina kun mulla on kuntopisteet tässä, niin sit tulee totaalinen tärinä. Me tarvittaa, jos me saadaan maali tehtyä ja voitto tästä, niin se ihan varmasti riittää niihin kuntopisteisiin. 80. Meillä on nyt 83. Mut jos me jäädään 0+0, mä oon pelannut vaan 15 minuuttia, -2, niin me pudotaan sieltä. Se ei riitä, Bayram. Ei saakeli. Paul. Laidasta. Mä otan niitin tohon, iso niitti. Luukkonen. Minä mene tässä. Jes. Hanava. Hei! Ja Nick Paul. Näit sä, coachi? Näit sä mitä mä hommasin? Näit sä mitä mä hommasin toi ylivoima? Jes. Ja saadaan sitä YV-aikaa, mitä meidän edes pitäisi saada. What the hell? Benson. Perron ampuu ja Johansson torjuu. Iso on. Hyvän näköistä. Oliks tossa mun YV-aika? 1 vaihto. Noniin. No joo, ehkä ne kuntopisteet pitää saada siihen 80, niin mä saan YV-aikaa. Ei voi olla totta. Viimeinen minuutti, mutta Tampa ottaa veskan pois kohta. Johansson. Nyt et coachi ota mua pois jonkun 2 sekunnin vaihon jälkeen. Vähän jännittää. Tage. Aloitus. Saadaan täyspaine päälle, jos voitetaan. Iso on. Sama kuin äsken. Viivasta vaan kuti. Näin. Me pidetään homma nyt simppelinä, kun me kuitenkin johdetaan maalilla. Ei lähdetä kikkailemaan tossa viivan päällä mitään ekstra. Tage. Tukki. Johansson. Nyt koko aika tulee. Siis koko aika tulee katkoja. Tärkeä aloitus. Me tarvitaan, siis ilman pistettä me ei päästä sitä 80 kuntapisteen rajaa. Tää on tosi tärkeä minuutti nyt. Hedman. Kirkers. Paul. Otetaan omi. Paul. Ja tyhjä maali. Nyt meidän pitää iskeä siellä tyhjää. Nyt meidän pitää iskeä. Just näin. Osu. Oi vitsi, mä katsoin, että se osuu tolppaan. Ja come on. Tätä tarvittiin. 25. maali tällä kaudella. Ja tän pitäisi nyt riittää. Ensinnäkin tän otteluvoittoa ja sen lisäksi, niin nyt se coachin tavoite pitää saada. Tän on pakko riittää siihen. Norris-kisassakin. Meillä on kyllä paljon tyhjämaalipisteitä tällä kaudella, mutta nämä on tärkeitä. Ja John Cooper. Ei ole tyytyväinen joukkueensa esitykseen.
Hyvin käsikirjoitettu tää sarja. Kakkosylivoimaan päästä ikinä. Jep. Hage. Burns. Kucherov. Menettää. Mulla on keskeltä. Jensen. Laittaa tohon noin. Tyhjä maali odottaa. Pitäisikö ampua omista? Ei pidä. Toinen tyhjä maali, hei. Otetaan farmataan. Ja kattokaa, me ollaan kehitetty sitä luistelua, niin me lennetään täällä kentällä. Ja nyt se osui siihen tuolla. Älä jaksa. Tage. Tukki. Älä. Ei vitsi, meillä oli ilmanen toinen piste. Ja me vedettiin tolppaan. Omista. Toivon mukaan tää nyt riitti. Kamo. Pakko riittää toi maali. 2 maalia olisi ollut 100 varma. Pikku jännitys nyt. Pikku jännitys nyt. Joukkueen juhliin. Hyvä 4 ottelun voittoputki, mutta saiks mä vihdoinkin jonkun... Oikeastaan tässä on mennyt koko kaus melkein tässä 2-YV haasteessa. Nyt kun me saatiin sen läpi. Tää on siinä ja siinä. Jännitys tiivistyy. 81/80. No ei se, me tarvittiin se tyhjä maali. Huhhuh. Oi. Loistavaa. 81/80. Ai että. Olipa tiukka setti. Laukauksen tarkkuutta ei tarvii. Jep. Ja näin. Vihdoinkin 49 pistettä tällä kaudella. Meillä on enemmän maaleja kuin syöttöä, joka on kyllä pakkina tosi villi. Ja coachi haluaa keskustella. Please, coachi. Ykköspari, hei. Kausi etenee, töitä riittää. Olet tehnyt erinomaista työtä kakkosketjussa joukkueen eteen, joten annamme sinun pelata myös hieman kakkosylivoimaa. Mutta siis, mähän on pelannut jo hieman kakkosylivoimaa, niin mä en coachi nyt ymmärrä sitä. Mutta tää on mun oikea paikka. Tai ihan väärä vastaus kyllä. Mun oikea paikka olisi ykkösketjus kyllä. Alright, mutta hei, saatiin tavoite maaliin. Loistavaa. Nyt katsotaan, hei, sarjataulukko, pelaajan pistepörssi. Sitten katsotaan vähän joukkueen tilastoja ja missä mennään. Ensinnäkin meidän kentälliset. Mikä meillä on overalli? Hyökkäyksessä overalli on pysynyt aika samana. Onks David Perron tullut joukkueeseen kesken kauden? Vai kuvitteleks mä vaan? Joo, kattokaa! Hei! Buffalo on hankkinut David Perroni Ottavasta. Hyvä GM. Nice. Eli trade deadlineolta on mennyt ohi. Ja Boone Jenner! Mullahan on mennyt ihan ohi. Hei! Siis Buffalo haluaa voittaa tällä kaudella. Meillä on Jenner hommattu, meillä on Perron hommattu. Just näin. Me saatiin siihen hyökkäykseen pari täsmähakua. Ja tää auttaa meitä kyllä pudotuspeleissä. Ehdottomasti. Meillä ei ole edelleenkään niitä Thompsonin lisäksi semmoista taraa, jota me mun mielestä tarvitaan. Mutta mä tykkään, että GM on kuitenkin hommannut jotain hankintoja tonne kolmospariin. Tai kolmosketjuun. Toi tulee auttaa meitä. Puolustuksessa me ollaan edelleen 79 overall. Meidän pakistohan näyttää erittäin hyvältä. Ja nyt me ollaan pyörittää sitä 2-YVtä tuolla. Kiva päästä sinne. Mä tykkään tosta Perron ja Perron Jenner hausta. Tää tekee meistä paljon vaarallisemman loppukautta ajatellen. Oikeesti. Mä oon tosi tyytyväinen tuohon. Hyvä Buffalo. Sitten mennään kattoo sarjataulukkoa. Koko liiga. Me ollaan Buffalo liigan 3. tällä hetkellä. 2 pistettä vaan Winnipegistä, mutta meillä on pari peliä enemmänkin. Ja 18 peliä jäljellä kautta. Onko se President's Trophy chatti mahdollinen? Onko se President's Trophy mahdollinen? Sitten. Katsotaan pelaajatilastoja. Tage Thompson. 60 pistettä. Meillä on se 49 pistettä 54 peliä. Kovaa tahtiin mennään. Johdetaan Buffaloon kanssa pistepörssissä. Sitten mennään kattoo koko NHL. Tääkin mua kiinnostaa kyllä aika isosti, mikä täällä on tilanne. Koko liiga. Mä katsoin, että Barsal johti, terve. Kucherov johtaa pistepörssiä, mutta mua ehdottomasti kiinnostaa 2 juttua. Pakit ja tulokkaat. Eli puolustajat. Me ollaan puolustajien pistepörssissä 7. Eli me ollaan Morrisista 12 pisteen päässä. Ei tuu ole helppoa saada sitä kiinni. Mutta kukaan ei ole tehnyt mitään ihan käsittämättömiä määriä pisteitä. Ja mullahan on piste keskiarvo tosi sama kuin on täällä kärjessä esimerkiksi Morrisilla. Ja mulla on pelejä vähemmän.
chatti, onks mä Norris-kisassa tällä hetkellä jopa 1? Mulla on 8 peliä vähemmän kuin Morrisilla ja 11 pistettä vähemmän. Mutta plus miinus hyvä. Rangaistusminuuteissa mä varmaan johan. Mä oon toisena. Mitä Middleton on tehnyt? Laukauksissa. Mä lauan tosi paljon. Mä oon 4. laukauksissa. Ja mulla jääaikaakin vaan 15 minuuttia. Mites ja taklauksissa mä johan koko liigaa. Siis kyllä mä heitän kovan Norris-argumentin nyt itselleni, mutta tässä on, mä johan pakkeja vielä selkeästi maaleissa, 25 kaappia, mutta tässä on mielenkiintoinen loppukausi nyt jäljellä. Ja mun pitää tasaisesti tehdä niitä pointseja. Taklaukset tulee itsestään, niin me saadaan sen Norris. Siis tässä on mahdollista oikeasti. Calderi, President's Trophy sekä Norris Trophy tulokaskaudella. Se olisi kyllä aika hyvä ja alkukauden jälkeen kyllä kukaan ei olisi uskonut sitä, kun just pysyttiin Buffalo kokoonpanossa. Mä katon vielä tähän loppuun ton koko liigan tulokaskenttäpelaajat. Kukas tää on? Aiden Telfal. 48 pistettä. Terve. Sen kamppaillaan Calderista, mutta mä oon pakki, niin kyllä Calderi pitäisi olla siinä. Hei, mutta ei mitään. Kiitos kaikille, kun katoitte. Ensi viikon maanantai jatkuu Bia Pro ja huomenna sitten taas. Huomenna jatkuu sitten livet. Mut hei, ei mitään. Hyvä alkanutta joulukuuta kaikille ja toivottavasti tykkäsitte tämän päivän striimistä. Hei, kiitti ja moro.